voisi olla. Tiedätkö, minun pitäisi varjassa naapurille kesälahjaa, kesäjuhlinnosta. Ei todellakaan. Hyi! Hei, halo, kuulet sä? En tiedä, ihme tämmöisiä kuoppoja tähän aikaan. Kello on vasta näin. Varo. Ei oikein. Mitä sen pidetään? Hei, Kaari Mattuksessa ja tänne on mies pyörittänyt laskia. Ihan siis. Minä päätän kyllä itse mitä tällä puhelimella teen ja Suomi on ihan vapaa maa. Niin. No joo, mutta eikö sä voi kuvata toista? Olisiko se kiva, jos joku kuvaa sua, kun sä sairastat? No mistä sitä tietää mitä se tekee? Niin. Niin, ihan hyvin voi kuvata. No et voi. Toi on Mitä todella sulle töykeetä. kuuluu? Niinpä. Te ootte aikuisia Tää on mun puhe ihmisiä. ja mä päätän itse mitä mä tällä teen. Ja mä todella toivon, että sä päätet lopettaa tuon kuvaamisen ja poistaa sen videon.